No niin. Täällä on syksy. Syksyinen maisema. Syksy on tullut. Syksy on tullut. On tullut syksy. Syksy on tullut. Tänne on tullut syksy. Syksyinen maisema on tullut. Syksy. Syksy on tullut. Syksy on tullut tähän maailmaan. Syksy. Syksy. Syksyinen maisema. Tällä säällä nämä ornit ja enkelipallot ei todellakaan ole vielä suostuneet näyttäytymään ja esittäytymään. Kamera kuvaamassa tällä säällä ei ornit eikä edes ufo-ornejakaan ole suostunut näyttäytymään vielä. Olisikin erittäin mielenkiintoista. Kuvattavaa, kun saat paremman kuvan ja digikameran kuvausohjelman. Kuvatakseen. Näitä ilmiöitä. Ehkä joskus ollaan tekemään taidetta taas ihan toilla tavalla pensseleitä ja värien avulla, kunhan sinne asti päässään tässä elämän rymis eteenpäin viemässä. Ajassa ja tilassa. Syksy on tullut. Hyvin monin tavoin on tullut syksy. Syksy on tullut. Syksyinen todellisuus. Minkälaista on elämän tämmöisiä ihmeellisiä rakenteluita, rakennelmia, kaikenlaista tekemisen tapaista tehty. Kaikenlaista jätöstavarasta. Tästä voisi tämä melko se varaston, kun saisi hyvän muovia.